tervetuloa. Meillä on täällä Aimokoululla keramiikka kakkosryhmässä vielä tilaa. Tehdään savitöitä erilaisilla tekniikoilla. Tehdään tietysti treijaamalla, eli se on se, missä savi pyörii sellaisella kiekolla huimaa vauhtia ja sitten siitä saa tehtyä erilaisia muotoja. Voidaan tehdä erilaisia astioita ja säilytysastioita. Sitten voidaan tehdä ihan kuvanveistoon liittyviä töitä, eli veistämme savesta. Sitten tietysti käytetään erilaisia lasitteita ja pinnotteita ja värejä. Ja meillä on ihan hirveän hienot uudet tilat, missä on mahdollisuuksia kaikenlaiseen tekemiseen ja kokeiluun. Ja me ollaan täällä Verkkatehtaalla opistotalossa 5. kerroksessa. Ja ryhmä kokoontuu keskiviikkoisin kello 15.30–17.45.